Taas mä oon hereillä tähän aikaan, kun muut nukkuu. Heräsin tuossa 2 aikaa ja ei tuu uni. Ei riitä. Asiat pyörii liikaa päässä. Vaikka kuinka yrittää, että ei miettisi. Niin ei näitä asioita voi olla miettimättä. Stressi on kyllä aika kova. Niin jakson tilanteesta kuin kaikesta sitä muusta. Jotenkin mä oon miettinyt sitä, että jos ihmisillä on tämmöinen tilanne ja talossa niin kuin eletään kuoleman kanssa koko aika, niin onko se oikeasti niin, että pitää jaksaa kaikkea muutakin vääntämistä? Eikö siinä niin kuin olisi ihan tarpeeksi? Olen niin väsynyt tähän kunnan touhuun, että oikeasti enää niin kuin tuntuu, että jos sanoja löytää, niin kuin, että mitä helvettiä. Että tuntuu, että kuntayhtymä tekee kyllä kaikkeensa, että Aksu olisi hyvin nopeasti huonossa kunnossa ja kuolisi. Kaikki nämä niiden ehdottomat ja heidän ajatukset niin kuin Aksun parhaasta niin on kyllä hyvin kaukana mun näkemyksestä. Mä en oikein ymmärrä sitä, että miten niin kuin äiti, joka tuntee parhaiten ja tietää lapsen voimavarat ja ymmärtää lasta, niin miksi sitä niin kuin ei huomioida? Eikä myöskään sitä Aksun mielipidettä. Että se haluaa olla kotona. Ja niin kuin jokainen haluaa olla kotona. Moni syöpälapsi on saattohoidettu sairaalassa. Ja moni on kotona. Ja meille on kyllä ensimmäisenä, kun tämä tuli silloin aikoinaan 2016 ja tämä syöpä tähän taloon, niin mulla on ollut kyllä aina ihan selvää, että se on minä ja varmasti minä, joka tulee hoitamaan lapsen. Se on kyllä Aksun edun mukaista kaikilla lailla, että siinä on ne rakkaat ihmiset ja tuki ja turva ja perhe. Niin, käytiin 2 viikkoa sitten vajaa Tampereella ja käytiin siinä magneettikuvassa, mikä nyt on puolivuosittain on otettu. Normisti otetaan 3 kuukauden välein, mutta Aksua nyt ei voi nukuttaa niin usein, koska se aina tekee näitä alkututkimuksia, että voidaan edes nukuttaa. Niin käytiin nyt magneettikuvissa ja kyllä mä jotenkin ajattelin, että kaikki nämä oireet, mitä on tullut taas lisänneet, vaikeudet ja jaksaminen heikentynyt taas ja tasapainot ja helvetinmoiset pääkivut. Niin ajatellut, että nytkö se on. Niin se oli. Siellä on nyt molemmat kasvaimet alkanut kasvamaan. Ja niille kun ei voi mitään tehdä, kun niitä ei leikkaamalla saa pois. Ja niin vaikka niin kuin lääkärikin sanoo, että kun ei se ole rajautunut kasvaa, että sitten nähdään ihan selvästi, että minkä kokoinen se on, että se voi olla paljon isompikin, levittäytynyt enemmänkin. Ja sitten siellä oli 3. muutos aivoissa ja nyt mennään maanantaina uuteen kuvaan ja katsotaan, että onko se ihan vaan verenvuotoa päässä.
kun sekään ei ole vaan verenvuoto. Vai onko se kolmas kasvaja? Onko sulla tosiaan löyty tuosta oikeasta otsalohkokulmasta niin semmoinen hematooma. Ja onko sulla on semmoinen verenvuoto, sairaus kautta taipumus, mikä aiheuttaa niin kuin niitä herkästi mustelmia ja verenvuotoja. Joskus pienenä olikin tosi paha pienestä mustelmasta siis lähti vuotamaan tuohon kalloon ja kallon nahan väliin verta. Ja onko sun pääympärys kasvoi silloin 6 senttiä. Punkteerattiin ja siinä oli semmoinen turpaani päässä. Eli se voi aiheuttaa semmoinen pieni tihutus laajan verenvuodon. Ja nyt tosiaan kun löytyi tämän, niin annettiin hyytymistekijöitä. Tiputettiin 2 pussia hyytymistekijöitä ja nyt toivotaan, että se olisi niin kuin hyytynyt sillä. Koska tosiaan se voi olla, että niin kuin lääkäri sanoo, että se voi olla myös kasva, joka vuotaa. Mutta toivotaan, että se nyt ei olisi kolmas kasvaa, koska se olisi kaikista pahin. Joo. Tää alkaa aika helvettiä. Ja mä saatella. Saatella mitä paskaa tää. Niin. Ei sitä muuta haluaisi, kun sitä lapsi olisi herätä. Tuntuu niin väärältä. Mun mielestä kenenkään lapsi ei kuuluisi sairastua. Mutta sitten kun se on omalle kohdalle, niin kyllä se on sellainen, että ei sitä kyllä toivoisi kellekään. Ei todella ei toivoisi. Sä elät ja katsot joka päivästä lasta, kun se hiipuu. Ja yrität luoda sille semmoisen loppuelämän, että hänellä olisi hyvä olla. Koko perheellä olisi hyvä olla. Sisaruksella, läheisillä. Ottakaa sellainen taakka, että ja kuorma. Mutta silti vaan niin ajattelee sitä, että me ei tiedetä huomisesta eikä tästä päivästä, minkälainen se päivä on. Toivotaan hyvää päivää, mutta se voi olla ihan kaikkea muutakin. Ja kun näitä huonoja päiviä enemmissä määrin nykyään ja väsymys aika kovaa. Ja semmoinen väsähtäminen on aika totaalista. Niin jotenkin mä toivon, että Aksu jaksaisi eikä luovuttaisi vielä.
Mutta se, mitä Aksu yleensä aina miettii, niin kuin viime vuonnakin, niin kun meillä oli se hyväntekeväisyyskonsertti, niin se otti koko talven sitä ja jutteli siitä. Ja se odotti, niin kuin, ja se jakso niin kuin sillä viime talve. Ja nyt on jotain kivaa luvassa, mutta se ei niin kuin ole samalla lailla niin kuin mukana. Mä itse vaan ajattelen sitä, että alkaako Aksulle tulee semmoinen olo, että hän ei enää ole sitten täällä. Koska nyt me ollaan paljon puhuttu nyt siitä, että mitä sitten, kun vointi menee semmoiseksi, että ollaan vuoteessa ja äiti laittaa vaippaa. Että minkälaista se elämä sitten on. Jotenkin vaan toivoo, että näitä hyviä päiviä olisi, että Aksu jaksaisi. Illallakin tuossa, kun sisarukset naureskeli, niin ajattelin vaan, että kun se loppuu. Se oli väärin. Onneksi meillä on toisemme kuitenkin vielä. Jotenkin tässä on vaan taas mentävä. Ja katsotaan nyt, mitä se magneettikuva tai CT-kuva nyt näyttäisi. Toivotaan, että se ei olisi kasvain. Tai että se olisi syytynyt se veri. Näillä lyhyillä yöunilla taas tämä päivä vedetään. Yritetään saada ensi yönä sitten nukuttua. Vaikka en me kyllä nuku sen enempää. Että mutta onneksi tuntee itsensä ja tietää, että silloin kun on liikaa ressiä, niin mä herään aina. Siis mä aina herään yöllä, enkä mä saa nukuttua. Mutta sitten kun se vähän helpottaa ja mä saan purettua oloa ja ajatuksia ja asioita selväksi, niin sitten mä saan taas ihan ok nukuttua. Mutta onhan ne unet vähän sellaisia pelottavia ja kauheita. Ei se oman lapsen menettäminen ole kyllä mikään. Tuosta noin vaan. Toivotaan hyvää päivää. Kiitos.